Hyvää päivää kaikille YouTube-kanavan seuraajille. Joo, tehdään pitkästä aikaa videoa tänne tuben puolellekin. Ei oo hetkeen videoa tehtykään. Hetkeen video tuben puolelle tehtykään, niin tehdään nyt sitten pitkästä aikaa video tännekin. Ja tosiaan sillä vähän rauhallispuoleinen kesän aloitus on ollut tänä kesänä, eli on vähän sillä niinku rauhallista mettässä ja puuta nyt saadaan tehdä jonninmoisesti, mutta vähän tuntuu tuoterajoitukset olevan tällä hetkellä semmonen iso juttu. Elikkä tavaralajit ei oikein vedä ja muihin vuosiin nähden esimerkiksi ja sitten semmoista hommaa, että leimikitovelinkin tuntuu olevan aika rauhallisesti. Tässä keväällä kerittiin oleen kuukausi kotona kelirikossa ja ensin 2 viikkoa pääsiäisenä ja pääsiäisestä kauhealla innolla mettää ja sit pari työmaata ja sit keli ei kääntynytkään sillä keväiseksi vaan rupesi sataa vettä, niin sit tuli ilmoitus, että ollaan kotona. Maat ei kanna, ei oo puita. Tai siis on puita, mutta ei oo niinku kohteita mitä korjata. Ja no sitten ei siinä muuta auttanut kuin olla kotosalla ja minä poika sitten oli vähän aikaa tuolla Pöytyän suunnilla sitten maatalous kautta hakkuuhommissa Laukkasen Eemelillä, eli hakkuulaukkasella touhuamassa ajamassa Komatsun motoa ja tähän voisi joku sen pienen pätkän lopuksi pistää, mitä on tullut touhuiltua, niin voisi pistää jatkoksi semmoisen pienen videosarjan lopuksi ja semmosia siinä, niin, tai vaikka videon alkuun pistää niin saadaan se siitä sitten. Mutta joo, kyllä se siitä. Nyt saadaan taas mettäkonepalvelulla. Tässä nyt tietenkin porukalla osalla heräsi, joka TikTokissa seuraa, niin heräsi kauhia huoli siitä, että sä oot nyt vaihtanut taloa taas ja tällä. Ja puhut lähti totta kai kiertäen, kun tuli someen jaettua tuonne TikTokin puolelle noita Komatsuajo-videoita, niin porukka oli heti, että sä oot vaihtamassa taloa ja te menet sinne töihin ja te touhuat siellä ja näin. Mutta ei. Kyllä mä pysyn mettäkonepalvelulla edelleen. Että miksi hyvää työpaikkaa vaihtaa, kun tykkää olla talostöisiä. Näin, niin se ei saa olla syy siihen, että välillä on hiljasta töissä. Se kuuluu tähän alan ailahtelevuuteen, että välillä ollaan kotona ja sanotaan, että omalla kohdalla se nyt niinku ei ainakaan häiritse. Saapahan olla lasten kanssa sitten kotona, että kyllähän täällä mettässä aina kiva ollaan, en mä sitä sano, mutta se, että osaa myös arvostaa toisia asioita ja osaa arvostaa niinku semmosia asioita, että se kotona oleminenkin on tärkeää, varsinkin kun lapset on pieniä. Ja sitten se, että aina osaavalle miehelle jostain tuurauksia löytyy sitten, jos on niinku oikeesti rauhallista. Ja siinä nyt sattui sopivasti olemaan sitten Laukkasella parin viikon työsenssit, niin menin siihen sitten vähän tuuraileen sitten ja kävin vähän muistelemassa, kuinka vanhemmalla koneella tehdään puita ja kuinka Komatsulla tehdään puita ja siinä oli semmosia pieniä juttuja sitten. Että kyllä se siitä sitten pikkuhiljaa iloksi rupesi muuttua. Nyt ollaan taas sitten omilla hommilla, vakityöhommilla ja
tehdään tämmöstä, mitähän tää nyt on, 70 litrasta ensiharvennus mettää tässä. Ihan kohtuullisen hyvää. Ei tarvi tukinlaatua paljon miettiä, saa päästää aika suoraan kuitukasaan. Saa päästää aika suoraan kuitukasaan, että semmonen siinä sitten, mutta tämmösiä kuulumisia tällä kertaa, että vähän toi hiljaisella on ollut sillai täällä YouTuben puolella ei ihan hirveästi ole. Meinasin silloin kyllä Laukkasen ajalta, kun olin siellä tuuraamassa, niin meinasin kuvata videon tupeen, mutta sit ajattelin, että annetaan nyt asian olla eikä sekoiteta ihmisiä yhtään sen enempää tässä asiassa niin ja päätin sitten vaan, että julkaisen noita lyhkäisvideoita tonne TikTokin puolelle ainoastaan siitä Laukkasen laulusta. Ja kyllähän se jo hullun myllyn sai aikaiseksi omissa someissa. Porukka rupesi huuteleen siihen TT:n puolella, että sä oot tosiaan taloa vaihtanut ja ruvennut ajaan tuolla. Ja kaikille joutunut vähän sanoon, että ei se nyt kumminkaan ihan niin helppoa ole vaihtaa taloa. Ja kumminkin tämmöisestäkin isosta firmasta lähtee niin kuin sanotaan niin kuin näin hyvillä eduilla, mitä tässäkin talossa on palkkauksessa. Niin. Ei ihan helppoa lähteä tommoseen muutaman ukon firmaan. Ja sitten iso kysymys on aina se työllisyys ja sitten se, että se mikä nyt aika paljon tässäkin hommassa niin kuin omalla tavallaansa määrää, niin on se kumminkin se raha, että mitä siitä työstä maksetaan, niin se on aika iso kynnyskysymys, että täällä kumminkin kun urakkapalkalla saa tehdä, niin se palkka on huomattavasti parempi, niin siinä on aika iso kynnys itselleen, minkä takia ei halua pieneen taloon. Niitä pieniä talojakin on nähnyt, hyviä ja huonoja. Niin. Se, että nykyisyydessään aika ison euromäärän saa tuntihommina ja etuina niin kuin pikkutalo kaivaa ennen kuin mä oon halusta vaihtamassa metsäkonepalvelulta pois. Ja koska täällä työilmapiiri on aika rauhallinen, mä tykkään olla metsäkonepalvelulla. Täällä ei liikaa, niin kuin, vaikka kaikkia asioita seurataan tosi tarkasti, niin kuin tuotoksia ja tommosia seuraillaan, tiedän sen, että joka päivä seurataan asioita tarkasti, niin silti se ei niin kuin mulle tee mitenkään ressiä siitä, että mua seurataan tai mun tekemisiä seurataan tai tällä että se on niinku itselle semmonen homma tässä, että kun tosiaan tykkään olla täällä talossa töissä, täällä homma toimii ja on niinku koneet on sillain niinku viimeisen päälle, että ja noin muutenkin asiat talossa on niinku sillain hyvin, niin tykkään olla kyllä metsäkonepalvelulla kuljettajana. Ei ihan pikku hommista ei, tai ihan halusta ei kyllä halua vaihtaa firmaa. Semmosia siinä sitten. On tosiaan tämmönen vähän sekalainen harvennus. Se on niinku pätkiä kuusikkoa ja sitten on pätkiä männikköä ja on vähän tämmönen niinku sekulityömaa olevinansa, mutta kyllä tää tästä pikkuhiljaa sitten rupee niinku hahmottumaan tää homma. On paikon vähän semmosia harvoja paikkoja, missä täytyy vähän katsoa, että ei oo ihan niin paljon otettavaa, että on paremmin sellaista ajourahakkuuta ja sitten on
tässä nyt ei ole, mutta hetki sitten oli sellaista kohtaa, että sai ihan muutakin ottaa pois. Se on ihan sillain niin otettavaksi astikin sitä tuotetta. Mutta tehdään nyt kerrankin pikkujärjeksistä tästä videoa, ettei aina sieltä päätehakkuuta tai järjestä harvennuksesta, mistä porukka on niin tottunut näkee, mistä mäkin videoita teen. Niin mehän kumminkin tehdään tässä tätä hakkuuta sillä lailla, että sitä tehdään laidasta laitaa. Ja viime viikollahan olisi ollut hyvä mahdollisuus tehdä taas semmoiselta viimeisen päälle priimalta aukolta video, mutta mä en halunnut sieltä tehdä video ja sitten alkuviikosta oli sen verran rauhallista tossa, tai alkuviikosta mä olin maanantain töissä ja sitten meillä tuli pikkupojalla nousi maanantai tiistain välisenä yönä kuume, niin mä olin sitten kotona sitten vähän sairastupoa viettämässä pojan kanssa, niin oli sillä helpompi meikäläisen jäädä sitten kotiin kun emännän. Niin ajattelin sitten tuossa vähän pyörittelin, kun tuossa vaihdoin ketju hetki sitten ja meni ketju poikki, niin vaihdoin ketju ja mietiskelin tuossa video alkuvuorosta vähän TikTok-liveä ja ajattelin, että pitäisikö sitä tehdä pitkästä aikaa video tänne tupen puolelle ihan niin kuin ajatuksellisesti ja ei siinä, lätkäsin tupen videon pyöriin ja tehdään sitten semmonen sitten, mutta toi. Kuvaillaan nyt video tänne sitten höpötyksineen tällä kertaa. Sellaisia hommia. Mutta joo, tosiaan vähän rauhallisen puolestaan nyt mettässä. Tässä on itse asiassa tää ja ensi viikko tuurikaveri ja ensi viikon juhannuksesta kesälomille, niin mä rupean sitten hakkailemaan yksin tällä koneella. Ja sitten nähdään minkälaisia leimikoita on sen jälkeen. Sitten saattaa olla, että tulee useampaa videoa ja jos tuossa nyt kaikki toteutuu sillain, miten tossa nyt yhden ihmisen kanssa on pyöritelty, niin mulle tulee mahdollisesti kesällä taas ketjutestiä tai väritestiä, värisuutin testiä, sieltä tulee JJT Metsätyötä värisuutimet ja kouraan testiin. Semmoista hommaa siinä, että vähän semmosia somehommia sit kans tässä sivussa. Taas kun hakkailee yksin, niin saa sit vähän dataa ja tommoista paremmin ylös. Joo. Et sellaista hommaa. Mitenkä niinku seuraajilla noin muuten kesä lähtenyt käyntiin. Täälläkin kumminkin taitaa jonnin verran metsänomistajia olla ja kaikkia, niin onko puukauppaa tehty ja on niitä varmaan motomiehiäkin niin kuinka muitten hakkuut, kun on seuraajissa, niin kuinka muitten hakkuut on lähtenyt käyntiin, onko hakkuuta ollut vai onko ollut hiljasta. Kysellään tällä kommenttikenttään saa heittää vähän minkälaista kesän aloitus on ollut ja tosiaan saa vähän kommentoidakin videoihin. On kiva joskus katsella niitä kommentteja mitä tulee ja joskus on ihan mukava kun sieltä tulee sieltä kommenttikentästä sitten joku vaikka videoaihe jostain kommentista, niin sekin saatetaan poimia. Itse asiassa sinne voi heittääkin, jos haluaa, niin heitellä jotakin videoaihetta tonne kommenttikenttiin, niin katsotaan jos saadaan tänne YouTuben puolelle oikein niin kuin muutama hyvä aihe, mistä voitaisiin keskustella, mikä herättäisi keskustelua, niin voisin keskustella ja avata asioita enemmän ja katsotaan nyt tuossa jossain vaiheessa. Täytyy katsoa, täytyy vähän suunnitella tuossa, miten nuo omat lomat menee.
Mä voisin ton yhden somettajan kanssa tehdä kans pienen yhteistyöhomma liittyen metsätyöskentelyyn. Siitä sitten joskus myöhemmin, ei nyt tässä vaiheessa avata sitä enempää. Mutta ei kai siinä. Tässä tämmöstä vähän sekalaista kuusikkomännikkö ensharvennusta. Niin ei mitään, niin mennään semmosella ja tehdään tästä semmonen aloitus tähän, niin ei mitään, mä painan sen tonne. YouTuben ihmeelliseen maailmaan sitten, niin ei mitään. Jatketaan harjoituksia ja pistäkää kommenttikenttä laulaa metsäala-aiheisista videoista, niin mä rupean ottaa koppia sieltä kommenttikentistä sitten asioihin. Niin. Ittu no. Mikäs? No niin. Ei mitään, niin pistäkää kommenttikenttä laulaa, niin katsellaan siitä sitten vaikka videoaiheita, niin ei mitään. Jatketaan harjoituksia ja pidetään lippu korkealla ja sitä rataa. Toivottavasti saadaan nyt puuta tehdä normaalisti. Ei tarvisi ainakaan kesällä ruveta muuta kuin loma-aika seisoskelee. Olisi aina parempi. Ei mitään, niin jatketaan harjoituksia ja mennään tällä eteenpäin. Kaupungit vaihtuu ja liike jatkuu. Sain joskus kulkurin kohtalon. En tiennyt silloin kun tartuin rattiin. On ammattina